Hutuketon pariin ottelun pelituomarina Tommi Nupponen, kapteenit Aleksi Rautiainen ja Jani Komulainen. Peukalo samalle tasalle, tuolla on se taso. Missä taso? Joo, pistä peukalo olemassa. Sä et pidä näin sitä, sun pitää se... Niin sä saat sen tänne näin sen peukalon paremmin laitettua. Ollaanko uudet otte? Ota uusi ote, jos et saa muuta. Nyt on hyvä. Selvä. Päällekkäin. Vähän pikkurillikin kiinni koko ajan. Mä en tule ollenkaan ote. Nyt on hyvä. Onko? On. Hyvä. Nyt se peukalo on hyvä sitten äsken olla. Se on hyvä, se on tossa noin. Asu päälle. Tässä. Vähän peukalo yleensä sitten suoraan. Se oli äsken samanlainen ja hyväksyin se äsken. Pikkurilli vielä alla. Joo, sitä korjaa pikkurillia vähän korjaa parempi. No päällekkäin. Peukalo on edelleenkin siellä töröttää. Se on takapuolella. Kato. Joo, nämä on päällekkäin. Kato tuolta, se on täällä jo päällä. Joo. Pikkurilli päälle. Tuota vähän, nuo on päällekkäin tossa. Kato nyt tuo. Joo, mä tiedän, okay. mutta... Noniin, kato nyt. Joo. Pikkurilli siihen noin. Noin. Nyt on huomattavasti parempi. Noniin, selvä. Onko peukalo yleensä? Ei, se oli äsken näin. Äsken hyväksyin sen näin. Kylläpä laski aika alas. Ei voi laskea, kun se on kiinni minussa. Se on hyvä. Se on tässä kiinni. Noniin, älä anna vetää sitten. Ja naakkan päätä. Noniin, Allun käsi ekaksi Ota irti. Älä sinä päästä vielä, ettei vetää. En. Noniin. Ota irti. Tämän vuoden ylivoimaisesti tiukin hutunkeitto ja tarkin nähdään kyllä tässä toisen välierän alkuun. Ja Jani Komulainen vie voiton, Sotkamo aloittaa pelin ulkoa.